No niin, hyvää iltaa taas näistä herrat ja tervetuloa seuraamaan taas yhtä Puhiksen hikkulaatuista YouTube-videota. Tällä kertaa, kuten kuvasta näkyy, meillä on teissä luotu 7.9 Lagunessa Carladalla tutummin Timo Ringillä, ja sitten video-idea oikeastaan sitten lähtikin. Juttelin tuossa rakkaan ystäväni Ekin kanssa puhelimessa, ja hän sanoi, että hän voisi antaa mulle hyvät setupit tuohon formulaan, mitä sä nyt ajat. No mä ihmettelin, että mikä hyvä setuppi ja mihin formulaan tosiaankin kyseessä Lotus 79 eli 7-8 vuoden F1 tässä kuvassa ATS-skineillä, millä mä ensi kaudella ajan, ja Ekin hyvä setti kuului, no itse asiassa mä en paljasta sitä vielä, sillä katsotaan ensin, että miten tää ajautuu normaalilla setupilla. Tällä kertaa normaalina setuppina mulla on käytössä Gernot Fritschen, eli viime kauden Lotus 79 mestarin Zandvoortin säätö, jota on hieman muokattu omaan makuun sopivammaksi. Eli Zandvoorttihan on tosiaankin ehkä lähimpänä samantyylinen rata kuin mitä toi Laguna Seca on noista, mitä mulla säätöjä löytyy. Mä en sen enempää jaksanut säätöjä lähteä tähän ruupaamaan, koska tää on vähän tämmönen niinku one time thing, mutta tän näköiset säädöt on siis kyseessä. Ja eiköhän katsoa ensin, miten näillä säädöillä kulkee Laguna Secassa. En oo sitä hirveästi tätä ajanut, että ajaminen tulee olla aika paskaa, mutta koittakohan kestää. No niin, siellä on muutamat testikierrokset tajeltu tuolla Gernot Fritschen setupilla, ja ei voi mitään muuta kuin sanoa, että ihan hyvältähän tuo auto täällä tuntuu. Ei nyt mikään maailman miellyttävin kombaajalla, ei yhtä mielenkiintoinen kuin Nordschleife tai millään muullakaan tavallaan semmoinen erityisen kiihottava, mutta ei tuo nyt paha kokemus ollut. Tuossa näkyy hieman testikierrokselta hetkiä, kun meni korkkiruuviin entry pikkasen rajalla ja siinä taisi tulla hieman lukkojarruukin, mutta otetaan nyt tästä näin tämä kierros vaikkahan täydellä nopeudella, niin päästään katsomaan, että miltä se ajamisen noin niin suurin piirtein pitäisi näyttää oikealla säädöllä ja semmoisella säädöllä, minkä niin kuin itse valitsisin tällä radalla ainakin alustavasti. Eli otan tästä täyteen nopeuteen, nyt on sitä vähän matalalla juurikin sen takia, että pystyn puhumaan tähän päälle, koska kyllähän te nyt mieluummin mun ääntä kuuntelette kuin Kossun ääntä, eikö niin? Toiseksi viimeiseen mutkaan ja sitten sen jälkeen viimeiseen mutkaan kolmasella tää mutka runteli, niin tossa nää pahattunut siitä ja viimeiseen mutkaan tossa noin ykkösen leikkaa vähän kantteria ja eksitti pienes nätis vintas tolleen noin täys kasvamaa. Lähdetään itse kierrokselle, kierrosaika oli siellä 1.15 tuumaa, 1.15, 6.04 taisi olla ja siinä väärin katsotaan, että kierros tää vähän yleisesti miltä tää Laguna Seca rata näyttää tämmöisellä niinku 30 vuotta tai 40 vuotta vanhalla lähtössä. Ensimmäinen mutka aika simppeli, siihen tosi vaikea päästä siihen entryyn, mä missä sitten tossa, koitin vaan tähtää siihen toka-apeksi, mä olisin hyvin. Tossa otettiin hieman hiekan kautta, mutta off-trackia siitä ei tullut, eli ihan virallinen kierros oli. Off-trackia mä en saanut vaikka muutaman kerran pikkasen kävelemään sen niin ei niin viisasti tarpeeksi. Tosta tullaankin jo pikkuhiljaa kohti ylämäkeä kolmosella, siinä kanssa haetaan vähän hiekan puolet vauhtia, mutta ei kuitenkaan liittyviä sitten tää vaikein mutka koko radalla, ehkä mun mielestä. Se ei oo korkkiruun kanssa, mutta korkkiruun. Älä osu siihen punaiseen kanttaan, niin se huomaa nopeasti. Sitten korttiruu. Taas kerran lukkojarrulla korttiruuvi ja sitten rauhallisesti ykkössä ja kakkosen ulos ja kolmosen alamäkin mutkia tullaan tästä näin. Ja haetaan se, että kaikki rata, mitä mahdollista käyttää, ne on yllättävän nopeet nuo kummatkin mutkat. Sitten pikkasen ehkä lintassa etryssä ja sitten moottori. Siin tultiin pikkasen rajalla toi viime mutka, sieltä tullaan taas viiva yli ja nopea kierros on toi tällä autolla 11.603, kuten muistelinkin. Ja sitten mennään säätöjen puolelle. Otetaan tää Gernot Fritschen perussäätö ja sitten applyataan tähän vähän ekilogiikkaa. Eli ekilogiikkahan menee sitä rataa, että puhelimessa sanoo, että ota kaikki siivet vittuun, niillä sä et tee mitään. Okei. Aloitetaan siitä. Otetaan siivet ns. Vittuun.
kirjoittaa sit vittuakaan muuta kuin Baanalle. Katsotaan mitä tässä tulee, vai tuleeko mitään. No niin, palleroist laulavaiset. Nyt on muutamat testikierrokset tajattu myöskin Ekin suosittelemalla setupilla. Ja jos Ekin sanat pitää yhtään paikkaansa, niin tällä setillä pitäisi pystyä vetämään täysiä. Siis täysiä, koska kaikki asetuksetkin on täysiä. Ja mun pitäisi olla nopeampi tällä autolla kuin Mario Andretti konsanaan. Katsotaan miten kierros meni. Niin tullaan hirveän lappulatteensa kohti ensimmäistä mutkaa kierrokselta rajoittaa vasten, koska tietenkin vaihdelaatikko on vanhasta setistä. Ja lukko jarrulla ensimmäiseen mutkaan saa kuitenkin jollain ilmiä toka-apeksen pidettyä nyt. Tokaan mutkaan kanttereet tällä setupilla ei voi siis käyttää käytännössä yhtään, niin tosta taas hakee mutkan ulostulossa. Tossa voi pikkasen käyttää, mutta yleensä ei voi käyttää yhtään sen takia, koska auto pohjaa saman tien enemmän. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen paikka tulla sen takia, että tuossa voi käytännössä pikkasen hakea ekstissä ja juurikaan ylimääräistä. Tässä ei voi ottaa oikean puolen kanttereen juuri sen takia entryssä, koska se pohjaa siinä ja puskee leveäksi. Hirveellä mummoilla toi mutka, yhtään kuvempaa esittelemme alta ja yhtään hiljempaa ei voi mennä, koska on kiire. Tähän näin korkkiruuviin jälleen kerran lukkojarrutuksella siitä, niin leikkaa pikkuhiljaa. Ja tässä kohtaa, kun tulee mutkasta ulos, niin hirveellä mummokausilla toivon vaan, että se pysyy raskassa. Nämä nopeat mutkat oli sitten entistä mielenkiintoisempia, koska nämä on niitä, missä tarvitaan juuri sitä downforcea. Ja kuten kuvasta näkyy, niin ei tässä hirveän kovaa voi mennä. Siinä jälleen kerran vähän hakee kattarin päältä, että siitä niin jäi meni pikkasen aikaa, mutta ei kuitenkaan hirveästi. Tämä oli kuitenkin jollain ilveellä. Kaikkien nopein kierros, mikä mä setillä onnistun ajamaan, joku parikymmentä kierrosta ensin tätä. Tämä oli kaikkein nopea. Tämä oli siis niinkin paljon kuin, katsotaan suoraan tuosta, 1.18.008. Ja kuten tuossa aikaisemmin näkyy, 1.15.603 oli se nopein aika, minkä me sillä vanhalla setupilla ajoin. Eli ei tämä nyt ihan niin nopea ollut kuin mitä niin kuin olisi ehkä halunnut, että olisi ollut. Sori vaan nekin, mutta tämä sun häksetti oli vaivaista 2,5 sekuntia, tai 2,4 sekuntia rehellisyyden nimissä, niin toista setupia hitaampi. Ja pakko kyllä sanoa ihan terveisinä, jos mietit tämmöisen setupin tekemistä Lotus 7-9. Niin älkää. Tää oli yksi paskimmista ajokokemuksista, mitä mulla on koskaan ollut. Ja mulla on noita paskoja ajokokemuksia tilillä ihan jonkin verran. Tuossa näette, kun ykkösmutkaan tullaan esimerkiksi hidastuksena, niin hirveen lukko ottaa nyt vielä vähän kauempaa tosta noin ja sopivasti hidastettuna. Normaalisti tossa ollaan siis jarluilla jossain 200-300 merkillä. Tässä tullaan ennen 400 merkkiä, tullaan silti hirveällä lukkojarrutuksella, vaikka jarruvoimaa, kuten näette, ei juurikaan ole. Eli 20% jarruilla ja silti menee lukkoon, sen takia, koska siellä ei ole pitoa renkaassa yhtään. Apeksi menee jossain siellä noin 3 metriä sisäpuolella, se missä tämä on ihan täysin. Se ei onneksi tässä mutkassa vielä niin hirveästi haittaa, koska hei, siellä on se toinen apeksi. Siihen sentään koetaan osua. Haetaan kaukaa vauhdit ja siellähän jopa osutaan apeksiin. Katsokaas ihmettä. Mutta muuten tää meno oli sittenkin aikamoista luistelua, kun tästä ulkokuvasta varmaan kohta näkyykin. Hirveessä lintassa mennään niinku tiettyjä paikkapaikoin tossa. Esimerkiksi mutkan sisääntulo ei ole ehkä se ihan optimaalisin mahdollinen kulma ton mutkan sisääntullessa ja kuten ratistakin näkyy, niin Counter-Steel joutuu käyttämään aika paljon. Ja tässä vielä Karakesta Fresh from the Garage suoraan näkyy, kuten näette, settejä hirveästi ei ole muutettu. Eli edelleenkin ne samat setit siellä on, ja voin kyllä sanoa kokemuksesta, että mielenkiintoinen, suorilla tosi nopea, mutta ei jatkoa. Tämä on mun osalta tässä tältä erää. Kiitoksia, että jaksoitte katsella. Sanotaanko näitä kiitos anteeksi. Nyt mä jatkan artikkelin kirjoittelemista. Näkemiin ja kuulemiin.